Kauppuuntuottaja tässä, moi. Ja tervetuloa metsään. Tänään me lähdetään tekemään ennakkoraivausta sähkövoimalla. Mä sain testiin tällaisen Steelin MSA 220. Tässä oikeastaan mun ajatuksenaan, eikä mulla tällä hetkellä ykköstykki sahan MS200, eikä Steelin vanha klassikko, se siinä ei valmisteta. Ja sen jälkeen, kun tulee tien päähän, niin täytyy saada joku toinen saha siihen. Niin mehän testaamme tätä oikeastaan sillä ajatuksella, että voisikohan tämä korvata MS200, mikä ihan jäi älyttömän hyvä saha. Tämä saha painaa 5,6 kiloa, ja eikä tämä ole niin 7% painavempi kuin tuo MS200. Ja tässä pitäisi olla 2,1 kilowattia tehoja. MS200 on 1,7 kilowattia, joten tämän pitäisi olla tehokkaampi kuin MS200. Ehkä aika hyvä tehopainosuhde tässä kyllä on. Tässä on akku. Ja tämä akku painaa itsestään, tai muistaakseni, onko tämä 2 kiloa. Ja tämä kestää suunnilleen 40 minuuttia niin kuin työkäyttöä. Mä laskin, että jos olisi koko ajan täydellä teholla, se kestäisi 10 minuuttia. Mutta sitten sen jälkeen välihän saha lepää metsässä, niin työkäyttöä tällä pitäisi tulla joku 40 minuuttia suunnilleen. Tämä AP300S akku, mikä pitäisi tällä hetkellä olla se paras. Ja tämähän sinänsä hassu laite, että kun akku sisälle, vedetään toi taakse, niin vähän jännittää. Niin. Elikkä tämä on itse aika vaarallinen laite siinä mielessä, että eilen otin laatikosta ja testailin. Mä käsittelin tätä niin kuin ladattua asetta siinä mielessä, että ei tiedä milloin lähtee liikkeelle. Tämä kannattaa säilyttää, jos joku on lapsia kotona, niin kannattaa pitää akut poissa, koska lapsikin saa tämän käyntiin ja aika tehokas saha. Tällainen saha maksaa tuon 700 akun, yhden akun ja laturin kanssa. Ja uudet akut maksaa 322 euroa, joten aika julmetusti siinä mielessä. Yhdellä akulla saa aika vähän. Mulla täytyisi olla 5 akkua mukana me tässä. Ne painaisi pitkälti 10 kiloa ja maksaisi 1,5 tonnia akut. Aika paljon. Täytyisi joku keino kyllä keksiä siihen. Mut hei, teitte vaan tämä höpötys niin paljon kiinnostaa, niin laitetaan saha käyntiin ja lähdetään puuhaamaan. Tämä on hiljainen. Sitten tulee tänne vaan sähkömoottorin ääniä. Täysin muuta sitä tässä niinku tehdään nyt hommia tuolla sähkövoimalla, mutta täysin öljytyntä, että ei ole. Edelleenhän täytyy olla tässä on edelleen käytössä ketjuöljy. Säytyy tässä katsoa vähän, mitä mä kaadan kanssa. Ei tässä oikein niinku tää. Ei tää käy yhtään niinku ainakaan raiskata tunnu tää sahasta. Nätisti kampe kaatuu. Saha tuntuu toimiva tosi mukavasti. Ei tässä ole tää ainakaan loppuunsa hiottu tuote. Voisin sanoa, että ei, tää tuntuu käteen mukavalta. Ei sen puoleen mitään. Tää on ihan niinku loppuasti hiottu tuote. Kaikki on turmissa kunnossa. Nyt ensikokemukset tästä MS Steelin sähkösahasta tai ylipäätään itäsähkösahasta mulla. Ja kyllähän tää hyvältä vaikuttaa. Jos näissä niinku akut olisi halvempia, kevyempiä, niin ei mä enää moottorisahalle lähtisi tonne. Eikä sähkösahan etuna on se, että näissä on ihan hillitön vääntö. Sähkömoottori saa se idea, että niinku ne tulee heti pieniltä kierroksilta, tulee täysvääntökäyttöön, ottaa tosi nopeasti jengaa ja ketju menee tosi kovaa tässä näin, olisi 24 metriä sekuntissa vai paljon, eli mennään MS200 sen vauhdissa siinä ja muutenkin tämä on ihan niin kuin saha ja sitten just, että ei sitä niin kuin tyhjäkäyntiä koko ajan pakko kuunnella. Tietysti etusin on se, että se kertoo, että kun meinaa unohtaa saha jonnekin, niin sitten kuulee, että missä päin se on, mutta ei ole kauhean iso ongelma vielä ollut se, että
vaikka lyhyt muisti, niin vielä pystyy muistamaan sentään niin monta minuuttia tai monta sekuntia. Joo, mutta niin, mä en tee tällä kertaa tämän enempää tässä tätä hommaa, koska mä oon vähän kipeänä. Tuli sitä siihtoilman takia vaan käymään täällä metässä, niin ajattelin, että nyt tulee tekemään tänne videon tänne ja testaamaan. Ja kyllä mä nyt sanoin, että mä saan ihan täyden niin kuin kuvan mä tässä haasta sain. Tämähän vaan moottorisaha, ei tää sen ihmeellisempää oo. Se on tietyt painoinen, tasapaino tuntuu ihan hyvälle. Nehän pystynyt laittaa aku siihen, mihin ne haluaa, joten niin kuin sahan pystytty tasapainottaa tosi hyvin. Ja kahvat kaikki toimii tosi hyvin. Mallilla oleva saha. Ainut ongelma on toi akun kesto. Elikkä akkuja täytyisi olla repullinen. Niin kokonaispaketillähän tulisi, niin kuin mun käyttöön tulisi, no mentään sellaiseen päälle 2 tonnin pitkälti ja se on vähän liikaa mulle kyllä moottorisahassa tällä hetkellä. Sitten taas, tietysti voisi olla sellainen, että olisi toi kahdella akulla, että kun tehdään sellaisia niin kuin vajaita päiviä, etkä käy vähän puuhaamassa, niin ehkä kahdella akulla sitten saisi 2 tankista, kun ajaisi, kun mä mietin 2 moottorisahaa kuitenkaan kantaa mettää. Ehkä jos lähtee 1 saha, niin sinne lähtee pelkästään sähkösaha, lähtee pelkästään toi ketjuöljy purkki mukaan ja sillä tehdään hommat. Mut joo, mä itäs menen seuraavaksi tekemään tonne ton kiekkotestiin. Elikkä pitäisi olla isompi puu ja vetelee sit siihen niinku muutamalla sahalla ja katselee vähän näitä reikkuutehoja siinä. Niin saadaan vähän enemmän selvyyttä, mutta hyvä saha. Ei sen ihmeellisempää. Hei! Jos tykkäsit tästä videosta, niin laina peukkua. Ja sit sen jälkeen, jos et ole vielä tilannut puutuottajan YouTube-kanavaa, niin paina tilaa. Ja sen jälkeen nähdään taas seuraavaa videolla. Kiitoksia tosi paljon, että katsoit videon. Ja moi!